Heilattaa ja sen jälkeen Chris aloittaa. Chris hakee fiilistä, nyt sitä ääntä pitää saada, että Chris pääsee kunnon tunnelmaan näin sitä reilusti yli 180 etujosta suoraan ylös. Kumeäinen Bevari pyörii tässä todella komeasti ja toiseen suuntaan sama juttu sen jälkeen perään. Siellä mennään ilman käsiä ihan niinku vaan väliaikana näyttää ihmiset huomakaan nyt edes vähän. Sieltä vie satulalle ja saman tien ylös ja meneekö ohjalta, toinen jalka käy sinne eturenkaan päällä. Ja kovaa vauhtia siimalle ja juuri oikeaan paikkaan seisoo. Itse sulla on etutunut syödä näin vielä pysäyttää jälkeenä todella kauniisti ja suoraan ylös. Ne meni Ai Pepper pyörittää, siellä on käsi eturenkaan keskiössä kiinni. Ja pyörämaa pyörii ja niissä ei kuule kannustuksia, nyt täytyy huutaa. Siellä hypätään pyörästä sivulle ja jälleen näet akrobaattilaikat, jonka jälkeen kädellä jarrutettu pyörän käännös. Ja mies pyöräyttää pyörän ympäri ja tulee jälleen tähän tuomariston eteen. Ja nousee seisomaan siinä ilman sen kummempia ihmetyksiä suoraan vauhdista. Ja vetää siihen saman tien kapiin ilman käsiä. Ja jälleen ylös vaan, mitä se turhaa ohjaustankoon koskevaa. Ja siitä jälleen käännös ilman käsiä ja vähän käsi sinne asfalttiin raahaa perässä. Aivan uskomatonta! Aivan uskomaton kaveri! Siinä pyyhitään eturenkaasta isoimmat liat pois, että seuraavassa endossa on pitoa reilusti. Ja nyt roikutaan siellä ulkopuolella. Kokonaan ulkopuolella tapi. Ja saman tien pystyy siitä, mitä se turhaa muuttamaan jalkojen paikkoja, että noin nousee. Ja kukaan taas hiljaa. Kaikki nyt ääntää! Siitä satulan päältä lähdetään pyörittämään. Nyt Chrisillä on pieniä ongelmia, se on nimittäin syölari saanut vähän tälliä, se on irti ja kone pitää pahaa ääntä. Toivottavasti kone kestää loppuun asti, mutta ei tunnu meno haittaavan. Kädet yhteen, tulee pitkä endo. Todella pitkä endo ja siihen seis. Siellä syölari on jo aika pahalti pomppii tuolla välissä. Toivottavasti, että se ei aiheudu mitään vaaran tilannetta sen syölarin takia. Avustaja tuo siellä jo uutta pyörää näköjään, ettei tää mitään haittaa. Ja tässä on tää homma saatu pyöritettyä, niin sieltä lähtee toinen pyörä saman tien liikkeelle. Näin nää ammattilaiset tekee, siihen pyöräytetään näin ja laitetaan raato siihen. Ja otetaan toinen pyörä. Ja se jää aika nopeasti toi entinen pyörä tohon. Kyllä siinä kohtuullisen tyylikkäästi hypyn aikana työnnetään jalkatappi alas ja pyörä jää siihen odottamaan pystyyn. Nyt Chris täytyy hetken tässä pyöräiden lämmittää tää takarinkas tästä pyörästä, muuten
temput ei lähde samaa malliin. Eipä tunnu paljon haittaa. Aivan täysillä. Mies ottaa todella vauhdikkaan pyörähdyksen. Ja näin mies ampuu sitten uudella pyörällä taas lipulle, pyöräyttää sen kädellä jälleen jarruttamalla ympäri. Nousee ylös satulan päälle. Ja hakee siitä vähän tasapainoa. Aika lailla roikutaan siellä pyörän ulkopuolella. Aivan totta, kun reunaa pyykkästen. Siinä voisi kävellä niin, että vähän rupee kylmäämään tuolla suoran päässä, mutta hienosti mies hoitaa homma. Nyt ollaan tuomariston luo siinä Endo. Pysähdytään suoraan siihen viereen ja siitä se matka jatkuu. Näin pyörii Kristin pyörä. Ja suoraan satulalle vauhdistaja paikallaan murnausta satulan päällä seisten. Erittäin komeasti hyppyä tapilta satulaa ja takaisin. Ja siitä suoraan jälleen lähdetään keula pystyssä pääkatsomo eteen. Mies yppää kesken vauhtia highchairiin ja kääntää pyörän siellä ylhäällä istuen todennäköisesti kannetpäin ottaa vauhtia ja tulee Endolla tähän tuomariston eteen. Kääntää tommosen 100, sanotaanko 230 astetta. Siellä pyörii Kristin pyörä kyllä erittäin tyylikkäästi vauhdilla. Jarrun puolelle pyörii pyörä noin hienosti, sit voi vaan aika moni kuski vaan unelmoida tosta hommasta. Tää suuntahan nyt pyöritään se helpompi pyörä, et äsken oli se vaikeampi suunta, eli jarru jalka pysyy siellä kaarteen sisäpuolella. Ja nyt nousee kädet irti tankosta ja näin sitä pyöritään ilman käsiä. Ja pyörä vaan pyörii ja pyörii. Ja siihen seis ja siitä alas. Nyt oli tuulikäytännöt on... Siinä yhdellä kädellä muutama vaihde ja stoppi myös ja Endo perään, 180 sinne tuli. Äsken oli toi tuulikäytännöt on perillä oleva lippusilma ikävästi poikittain, niin sitä ei tahdannut nähdä millään silmä. Poikki toivottavasti siitä ei anneta sakkoa, koska oli vähän olosuhteiden ouri. Aplodia pyydetään, niitä myös saadaan. Näin mies nousee sinne ylös ja ei kuule huutoa, missä huuto? Ja siinä on musta lippu, mikä tarkoittaa, että Kristin esitys on tältä kohtaa ohi.